sulla kissan kala? Niin. Niin, eräkettu saa jonkun. Ei karkas. Ei karannutkaan, on siellä joku. On, on se ahven. No ahven, on siellä. Otetaan siitä kala pois. Se on aina silloin, kun kamera ei ole pää, niin joku iskee kiinni. Taas on... Mikä siellä on? No pian hauen tuli. Lasketaan se takas kasvamaan, se on niin pieni. Tule tänne. Tämähän näyttää toimivan tää väri, kun ottaa lahnat ja kaikki kyljestä ja hauet. Tää on niin pieni tietysti. Tää on tälleen pikkukuli, koska takas. Menee vaan jikit ihan kappaleiksi. Mennään paskana. Skeidana. En tiedä mitä tapahtuu, mutta nyt otti joku kiinni. En tiedä mikä siellä on. Kyljestä kiinni joku paska. No mikäs siellä? Lahna. No ei mennä etuuta. Kattoko. Näetän mitään. Tollanen jiki. Takaisin kasvaa. Jumala, poikki meni. Äkkiä uusi oranssi. Se taitaa olla, toi taisi olla kyllä jo hauki. Katsotaan uudestaan. Heitit. No niin, nyt on kala kiinni. En mä saa, kun se menee tuolla jos... Veneen allehan tuo koittais mennä.
Pie auki. Kyllähän tässä nyt ruoan tekee. No voihan tässä tehdä, jos se pysyy kiinni. Otatko ämpärin tuota noin? Tällainen otus sieltä tuli. Siitä tehdään. Paistellaan tänään perunoita kanssa. No. Jees, eli se on eräkettuja. Tuossa vähän... Käytiin vähän tuossa kalastelemassa ja jigailemassa. No, mitään ei tapahtunut tietenkään silloin, kun... Kuvasin vaan aina kun kamera oli pois päältä, niin totta kai silloin se tärppikin tuli. Eihän siinä, saimme niitä jotain muutaman tärpin siihen. Ja nyt vesisade pilas vähän, piti koko päivä tässä visustella ja tolleen, jotta tilikan kai eväätkin mukaan. Mutta eihän sit mitään, tuossa sataa vettä rupesi työntää sen verran paljon, että viitti tuo kipeäksi asti olla. 4 jikiä meni peräkkäin poikki. Kävi hauki ottamassa. Ihan kerrasta vaan hännät poikki. Eipä siinä. Muutama jiki. Täytyy hakea taas lisää. Näytti toimivan vaaleoranssi jiki. Tänään ainakin tämmöisellä kelillä. Yhden lahnan saa jikillä. Mä sitten muokkailen tossa sit videoa vähän, että mä voisin edes jonkun pienen pätkän laittaa noista. Tulee aika huono video, siitä tulee, mutta ei sille voi minkään. Nyt on ollut olosuhteessa vähän tämmöset heikommat, ettei oo paljon viittinyt jos järvellä olla, kun vettä tulee jumalat koko päivä, nytkin sataa vettä. Mut sellaista ihan ok reissu muuten. Vesi saada vähän pilas, niin olisi voinut koko päivän tossa ikailla lähteä vetouistelemaan tuonne kauemmas. Ei ole niin hirveä tää tuulikaa. Tuulikaa tässä enää. Rikka lämmittelee tuolla autossa. Itse siellä polttaa tupakkaa samalla kuin ajaa, koska rikka on kyyvissä. Näkyyköhän tässä? Tässä on saatana pyörii kirjolohi. Ei näy nyt. Mä siinä eilen käytiin tässä. Tässä lähti laituri alta. Noin kilon puolentoista. No, varmaan leki puolentoista kilon kirjalla lähti tästä alta. Koitin sitä vähän koisiin ottaa, mutta ei se ottanut mikään kiinni. Tiedän mihin se hävisi siitä. Mut joo, tällainen reissu oli tänään ja... Tää tulee ihan raakana. Tää loppuplasti tähän näin. Sitten mä editoin sitä GoPro-videoa vähän tosi. Mut ei siin. Eräkettu kuittaa niin kuin aina ennenkin. Ja tää oli tällainen lyhyt pätkä.